Ei morjesta vaan kaikille, ja tänään mä kutaan teille uutta verta tässä vieressä. Palaan tällä kerran FIFA 21, ja tänään minä avaamaan toisella käyttäjällä paketteja. Ei paljon paketteja, jos totta puhutaan, mutta muut on paketit. Eli avataan ekan Rare Mega Pack ja Prime Electron Players paketti. Sen jälkeen mä avaan mikä se on, 90x5 paketti, eli kaikki pelaat on 90 ratingia, niitä on 5 kappaletta. Aika yksinkertaista, siis ihan hyvä päkki tosiaan. Mä sain just tehtyä niitä. Mä tarvitsen oikeastaan vaan avata Rare Mega Packia, että mä saan sitä pelaajia. Tosiaan jos joku ei tiedä, niin tällä käyttäjällä mulla on transfer bandit, joten mä tuun käyttämään tällä käyttäjällä. Mä en tuu käyttämään mun pelaajia, jotka on mun tiimissä, koska oi kato Volkout, mitä? Mikä tää on? Italia, Cam, onks tää Perrandis? Siis mitä? Tää on vielä, no eikö mä olisin sanonut, että tää on myytävä. Mut sit mä muistin, että sit mä muistin vähän silleen, että no siis mä voin quickselta tää, mutta tosiaan täällä on transfer bandit. Vast itekin muistin, että täällä on transfer bandit, mut siis en mä usko, että tää maksaskaan mitään, että mä tulen varmaan quickselaamaan toi ja sitä. Mä en kyllä tiedä, mitä mä tein sille koinsissa, mut kummiski. Tullaanko takas, kun tää alkaa taas latautumaan. Okei, nyt voin taas jatkaa jälleen kerran, ja nyt mennään. Eli tosiaan, mä voin quicksailta tän, tai varmaan maksaa yhtään mitään, joten quicksailtaan se vaan siitä. Noin. Ja sit meillä on tosiaan toi toinen päkki, Rare Mega Pack, joten avataan se suoraan. Tää on tosiaan siitä, kun mä monta kertaa mä olin mennyt tähän peliin, kirjautunut tähän peliin sisään, niin tää on siitä. Tässä tulee onneksi sen verran Rare pelaajia, että mä saan sitten sen päkin kokonaan tehdyksi. Joo, kyllä saan tehtyä. Mä veikkaan, että tää tulee ihan viimeinen video ikinä tällä käyttäjällä tässä Fifassa. Tietenkin ensi Fifassa tää tulee olemaan taas ykköskäyttäjä, uskoisin näin ainakin, niin silloin taas tulee tällä käyttäjällä, mutta tää on viimeinen Fifa 21:lle. Ja eli täällä on livessä. Mä voin oikeastaan näyttää vaan tässä, koska ja jos tästä tulee nyt oikeesti, niin mä voisin ehkä päättää tän 86 plus player pickin tai jotain, tai oikeastaan se vaan, no ei, katsotaan nyt. Rarikot squad, tosiaan mun puuttuu täältä vielä 4 pelaajaa, näitä tosiaan voi ostaa, joten pitää tehdä tälleen. Mä voin näpäis näyttää, ei usko, että tässä kestää kauhean kauaa, niin tehän tästä nopeesti. Eli EUG, Jetlin, Malongi, oho, semmonen oli jo. Ja shit, mikä Schmidt, ihan sama. Nopeasti laitan nämä paikoilleen, tuonostaa tarpeeksi. Noin, se oli siinä, sitten meidän tekeviä toi yksi Gold Squad, SPC-juttu. Eli tääkin on, tää on vielä helpompi, pitää vaan Exactly Gold, ei mitään muuta, sen erikoisempaa. Eli Gold Common, Low to High, ja Bubble Santos, mutta tosiaan, nää draft token upgradeet lähti nyt pois. Mä varmaan tänään vielä heti striimaamaan, mutta mulla loppuu coinset varmaan mun toisella käyttäjällä, niin mä en tiedä mitä mä teen sen jälkeen, kun ne oikeesti oli mun ainoat, millä mä sain coinsseja. Niin se oli vähän, en tiedä mitä mä sitten teen. En tiedä, se on vähän. Mä yritän tosiaan, ne striimit on tosi mukavia tehdä, mutta jos mä en pysty tehdä mitään, niin mä en tiedä mitä mä sitten teen. Aika vaikeesti sanottuna, mutta en tiedä mitä mä teen sitten sen jälkeen, jos en pysty tehdä yhtään mitään. Mut nyt ne draft token tosiaan oli ainoa, mitä mä sain coinsia tuolla toisella käyttäjällä. Mä en tiedä mitään. Pitää varmaan kotoa jotain divariakin kotakaan pelaamaan ja jotain tämmöstä, mutta niin. Mut tää taas alkaa latautumaan, joten tullaan kohta takaisin. Okei, nyt mä saatin tää tehdyksi tosiaan. Nyt tosiaan avataan nää kaksi muuta päkkiä ekana, ja sen jälkeen avataan tuo huikeen päkki, 90x5 päkki. Tämän avulla mä saan ehkä tehdyksi vielä yhden videon tällä käyttäjällä, kun tajusin just vastaan, niin tää ehkä toka vika, minkä mä tuun tekemään, tai ehkä, en tiedä, katsotaan nyt. Mutta tosiaan nyt ekana menneen avaamaan tämä 2 players paketti, ei tuu mitään, joten seuraavaan pakettiin vaan. Pelaajaksi tuli Hamsik, no joo, okei. Sen jälkeen 2 Rare Gold players paketti. Lähdetään katsomaan, mitä täältä tulee. Volkout, oho. Totsi, selvä, ok. Käypi mulle, Uruguay, ST, onks jo... Ei oo suoras. Oisipa ollut suoras, mutta Rossi menee oikein mainiosti. Harmi, kun en voi myydä. Tällä käyttäjällä jatkuu se tuuri, mitä aikaisemminkin, tai aikaisemmin oli. Tällä käyttäjällä. Mitä sitten, ennen kuin saan transfer-väännit, mut kumminkin.
Nyt mennään avaamaan tämä 5-9-rater replace pakki, eli 5-9-ratingia tai yli. Lähdetään avaamaan Footies Team 2, eli totta on tulossa varmaan se 5. Varmaan se 5. Okei, Volokautti totta kai se on. Ja sitten katsotaan mikä se on. Argentina, ST, ei CDM. Mikä, eikö tää 91? Mitä? 91-rater Biglia. Mitä? Tää oli paljon huonompi päkki mun... Okei, no... No siis... No... No siis Davis ei oo huono. Kaikille sen mä vielä pelasin täällä käyttää, niin taas tosi hyvä. Paljon Davis maksaa, mä en voi katsoa täällä tota... En voi katsoa täällä tota itse pleikalla, koska no... Mulla on täällä se bändi, joten pitää mennä katsomaan tätä... Tää Footpinin kautta, joo. Tai minkä ikinä tahansa kautta. Mut siis... Tää olisi, jos mä pelasin vielä täällä käyttäjällä, niin tää olisi tosi hyvä oikeesti. Koska tota tähän on siis... mulla käyttäjällä on... Tai mulla oli normi Davies ollut koko ajan. Siis koko ajan. Ei ikinä vaihtunut. Mä nopeasti vaihan sen. Pitää nopeasti kattua. Jos mä etin nopeasti vaan Davies. Katsotaan mikä hinta näin se on. Davies. Ei. Eikö tää pitää vaihtaa? No joo. En tiedä. En osaa varmaan käyttää tätä koko... etsimisjuttua, mutta ihan sama nyt, mä nyt nopeasti, ihan nopeasti, nyt mä taas löytän se joo. No niin, nyt tää Davies, mä en tiedä minkä hintainen tää on, tää 91, ei varmaan paljon enää, uskoisin. No siis 100k, et kyllä mä tän otan, Malenia ja muut ehkä ei oo mitään kalliita, mut no, kyllä täällä varmaan saa yhden SBC vielä saa tehdyksi tällä käyttäjällä, uskoisin. No täällä käyttäjällä mulle varmaan enää oo yhtään mitään muuta tehtävää. Ei varmaan. Tää on siis se 86 plus per pick. Mä haluan ehkä säästää sen myöhemmin, jos mä siis avaan se ees. Kun siinä pitää olla niitä... En mä varmaan tee, kun siinä pitää olla rare-pelaajia. Ja ne on rare. Mulla ei ole rare-pelaajia yhtään. Joten mä varmaan pysty tehdä sitäkään. Ai ai ai. Mut tosiaan mä voin näyttää mun tiimi, mikä nyt se on. Mä taisin laittaa mukielen muuten yhtä SBC, joten sitä ei enää oo. Joo. Mulla ei tässä ole mukielen, mutta mä nyt käytin sen tähän yhtä SBC. Tää oli, ja Locatellinkin oli näkään tossa, mutta... En tiedä nyt, ei tätä, en mä sitä käyttää enää pelaa, mutta on mulla ainakin yhtä SBC vielä varaa. Mut tota, tää oli tämmönen video tällä kertaa, eli kiitos kun katsoit tämän videon, jos tykkäsit tätä ja kommentoida. Ei muuta, nää seuraava videon parissa, moikka, moi!